Hörran vad Gud verkar i vår värld. On ihana kuulla, miten Jumala vaikuttaa meidän maailmassamme. Gud är densamme var än man kommer och går. Jumala on ihan samanlainen, missä tahansa sitten liikkuu. I Albanien, i Finland, i Sverige, överallt. Albaniassa, Ruotsissa, Suomessa, ihan missä tahansa. Så där Jesus får göra sin vilja genom oss. Siellä, missä Jeesus saa tehdä tahtonsa meidän kauttamme. Så sker det underbara ting. Siellä tapahtuu ihania asioita. Och det tinget kan ske också här i eftermiddag. Ja tämä asia voi tapahtua myös täällä tänä iltapäivänä. Tack ska du ha för att du är här. Kiitos, että olet täällä. Jag måste ta av mig den här vapenrocken. Nyt täytyy ottaa asettakin pois. Täällä tuntuu aivan liian lämpimältä. Jag var på Frälsningsarmén här på förmiddagen. Olin tässä aamupäivällä pelastusarmeijassa. Och det var väldigt intressant att träffa de vännerna där borta. Ja oli mielenkiintoista tavata nuo ystävät siellä. Och Gud gav mig ett budskap. Ja Jumala antoi minulle sanoman. Hur viktigt det är när vi håller på länge och strävat i egen kraft. Miten tärkeää, kun ollaan toimittu pitkään ja käytetty omia voimiamme. Och att helgelsens väg. Ja että pyhityksen tie. Att gå med Gud och bli helgad. Että kulkee Jumalan kanssa ja tulee pyhitetyksi. Det är att känna sig stark. On sitä, että tuntee itsensä vahvaksi. Inte stark i sig själv, utan stark i Gud. Ei vahvaksi omassa itsessään, vaan vahvaksi Jumalassa. Och så läste jag från Jeremia 35:3. Ja sitten luin Jeremia 35:3. Stärk kraftlösa händer. Vahvista hervottomat kädet. Styrk vacklande knän. Ja vahvista horjuvat polvet. Säg till det försagda. Sano. Försagda. Säg till det svaga. Sano heikoille. Frukta inte. Älä pelkää. Så jag utför den gärningen idag jag säger. Nyt frukta inte. Teen työn tänään ja sanon, älä pelkää. Sök din styrka hos honom. Etsi voimaa hänen luotaan. På den raka vägen. Sillä suoralla tiellä. Som heter helgelsens väg. Joka on pyhityksen tie. Gå på den. Kulje sitä. Men hoppa inte över stenarna när du tycker det är bekymmersamt. Mut älä hyppää niiden kivien yli silloin, kun on vaivalloista. Utan stå där och se den där stenen. Vaan seiso siellä ja katso kiveä. Den ska bort innan jag går vidare. Se täytyy ottaa pois ennen kuin jatkan matkaa. För jag har sett män och kvinnor och pastorer. Olen nähnyt miehiä ja naisia ja pastoreita. Som har gått i sin tjänst. Jotka ovat kulkeneet palvelutehtävästä. Och en del har sprungit hurskvist fram. Ja toiset ovat oikein juosseet hurjasti. Och man har hoppat över stenarna på vägen. Ja matkalla ollaan hypitty niiden kivien ylitse. Och lite längre fram har de fått problem. Ja sitten vähän siellä pidemmällä he ovat saaneet ongelmia. Så de måste gå tillbaka. Sitten heidän tulee tulla takaisin. Och kasta undan de stenarna. Ja heittää pois sivuun syrjään ne kivet. Se till att du har rent bakom dig. Pidä huolta, että sinun takanasi on puhdasta. Se till att du har rent bakom dig. Pidä huolta, että sinun takanasi on puhdasta. Se till att du har rent framför dig. Ja katso, että sinun edessäsi on puhdasta. Och när du går med Jesus. Ja kun sinä kuljet Jeesuksen kanssa. Då blir du stark. Silloin sinusta tulee vahva. Så Gud han kommer att stärker oss. Jumala tulee vahvistamaan meitä. Var stark frukt. Ole vahva, älä pelkää. Det var den predikan här borta på förmiddagen där många människor var samlade. Ja tämä oli se saarna aamupäivällä, jolloin oli monia ihmisiä koolla. Och pastorn är ledaren för kåren. Ja tämän osaston johtaja. Han var upptagen att gå till fängelse. Hän oli juuri menossa tota vankilaan. Lägg märke till det att gå ut. Panepa merkille se, että kun menee ulos. Överallt. Kaikkialla. Att göra Jesus känd. Tee Jeesuksen työtä. Nu ska jag ta upp dagens evangelietext i lutherska sammanhang. Nyt otan päivän evankeliumitekstin, joka luetaan luterilaisissa kirkoissa. För jag tror det är väldigt viktigt också att vi tittar på vad läser de i dagens kyrkor i hela nationen. On hyvin tärkeää, että me tiedän, että mitä ne lukevat siellä tänä päivänä kirkoissa. Jag har tagit rätt på det här. Ja olen ottanut selville tämän. Och det är en given evangelietext idag. Tänään on semmoinen annettu evankeliumiteksti. Jag brukar sällan följa den kyrkoordningen. Minulla on harvoin tapana
seurata tätä kirkkojärjestystä. Men nu har jag respekt för det genom att jag är här i landet. Mutta minulla on kunnioitus nyt tätä kohtaan, kun olen täällä tässä maassa. Och det är tre versar ifrån Lukas, det sjunde kapitlet. Ja se on kolme jaetta Luukkaan seitsemästä luvusta. 44-47. 44 ja 47. 44 och 47. Varsågod och läs. Hän kääntyi naisen päin ja puhui Simonille. Katso tätä naista, kun tulin kotiisi. Sinä et antanut vettä jalkojeni pesuun, mutta hän kasteli jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et tervehtynyt minua suudelmilla, mutta hän on suudellut jalkojeni siitä saakka, kun tänne tulin. Sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta hän voiteli jalkani tuoksuöljyllä. Niinpä sanonkin sinulle, hän sai paljon syntinsä anteeksi sen vuoksi, että hän rakasti paljon, mutta joka saa anteeksi vähän, hän myös rakastaa vähän. Hon smorde mina fötter. Hän voiteli minun jalkani. En kvinna. Nainen. Hon smorde mina fötter med balsam. Hän voiteli minun jalkani balsamilla. En dyrbar olja. Se on kallis arvoista öljyä. Som kostade en hel årslön. Joka maksaa ihan yhden vuoden palkan. Vad är syftet med Guds närvaro? Mikä on Jumalan läsnäolon tarkoitus? Gud sa till Maria. Jumala sanoi Marialle. Maria togs av sin egen ära, sin egen härlighet för att betjäna Jesus. Maria halusi omaa kunniaa ja ylistystä palvelakseen. Hän luopui omasta kunniastaan ja ylistyksestään palvelakseen Jeesusta. Och där i rummet fanns 12 lärjungar. Kan ni titta framför 12 lärjungar? Ja, siellä huoneessa oli 12 opetuslasta. Men ingen kom i närheten som denna kvinna gjorde. Mutta kukaan ei päässyt niin lähelle Jeesusta kuin tämä nainen. Lärjungarna misslyckades. Ja opetuslapset epäonnistuivat. Trots att de var goda lärjungar som Petrus, Johannes och Jakob. Vaikka he olivat hyviä opetuslapsia, niin kuin Pietari, Johannes ja Jakob. Det här har jag inte hittat på själv, det står i skriften. Tätä en ole itse keksinyt, vaan tämä lukee kirjoituksissa. Det står i Guds ordet. Tämä lukee Jumalan sanassa. Lyssna. Kuuntele. Man kan bli så upptagen att vara lärjunge till Jesus. Voi keskittyä niin paljon siihen, että on Jeesuksen opetuslapsi. Att vara i tjänst som pastor, som man missar tillbedjan. Ja olla pastorin virassa niin, että kadottaa tuon ylistyksen. Tror du att Gud behöver oss för att göra saker för honom? Luuletko, että Jumala tarvitsee meitä, että me tekisimme asioita hänen puolestaan? Vad Gud vill ha det din tillbedjan. Jumala haluaa palvontaa, ylistystä. Hörde du vad Gud sa? Kuulitko, mitä Jumala han sanoi? Han vill ha din tillbedjan. Hän haluaa sinun palvontasi ylistyksessä. Vad Gud vill ha är din tillbedjan. Jumala haluaa sinun palvontasi. Vet vad Jesus sa till den här kvinnan i skriften? Tiedätkö, mitä Jeesus sanoi tälle naiselle tässä vad kirjoituksessa? Vad sa han till kvinnan i brunnen i Johannes 4:23? Mitä hän sanoi naiselle Samarien kaivolla Johannes 4:23? Johannes 4:23. Johannes 4:23. Vad sa han där? Mitä hän sanoi siellä? Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös Isä tahtoo. Sanna tillbedjare. Totiset rukoilijat. Ska tillbe fadern. He rukoilevat Isää. I ande och sanning. Hengessä ja totuudessa. Ty sådan tillbedjan vill fadern ha. Sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös Isä tahtoo. Här var det frågan om ande och sanning. Tässä oli kysymys hengestä ja totuudesta. Precis som idag. Aivan niin kuin tänä päivänä. Pastorer och ledare i församlingarna. Pastorit ja johtajat seurakunnissa. Blir plötsligt så nervösa. Heistä tulee yhtäkkiä niin hermostuneita. När man ser att folket kommer och hungrar efter Gud. Kun he näkevät, että kansa tulee ja on tosi nälkä, Jumalan nälkäisiä. Och vad gjorde lärjungarna här?
Mitä tekivät opetuslapset tästä? I det här rummet. Tässä huoneessa. Stoppa den där kvinnan. He pysäyttivät tämän naisen. Hon har ingenting här att göra. Hänellä ei ole täällä mitään tekemistä. Men Jesus gick emellan och sa. Mutta Jeesus puuttui asioihin ja nej. Sanoi ei. Nej. Äntligen är det någon som har rätt. Lopultakin on joku, jolla on oikeus. Våga inte hindra henne. Joka on oikeassa, älkää uskaltako estää häntä. Ge rum för sådana som Maria. Antakaa tilaa sellaisille kuin Maria. Församlingarna ska ge rum för sådana som Maria som tillber Jesus. Seurakuntien tulee antaa tilaa sellaisille kuin Maria, jotka palvovat Jeesusta. Eftersom de gör alla andra nervösa när man börjar på klä av sin egen ära och sin stolthet. Koska he tekevät kaikki muut hermostuneeksi, kun ne alkavat pukea pois omaa kunniaa ja omaa ylpeyttänsä. Sitt eget ego ibland folket. Omaa minänsä kansan keskellä. Och så säger Gud till folket. Ja sitten Jumala sanoo kansalle. Jag kommer att dra er nära mig. Minä tulen vetämään teidät lähelle itseäni. Om ni lägger ner er egen härlighet åt sidan. Jos te panette oman ihanuutenne kirkkauteni syrjään. Min egen rättfärdighet, lägg av den. Ja pane pois oma vanhurskautesi. Jag hör Jesus säga. Minä kuulen Jeesuksen sanovan. Avstå från din egen äran. Luovu omasta kunniastasi. Låt min ande ta itu med ditt ego. Anna minun henkeni pitää huolta sinun minästäsi. Lägg det åt sidan. Pane se syrjään. Jag bryr mig inte om vem du är. En välitä siitä, kuka olet. Vad du känner eller hur viktig du är. Mitä sinä tunnet tai miten tärkeä sinä olet. Jag vill ha dig med först så måste du ge upp din egen ära. Minä haluan sinut, mutta sinun täytyy ensin luopua omasta kunniastasi. Varför? Miksi? Varför? Miksi? Därför att när vi slutar att förhärliga oss själva. Siksi, että kun me lopetamme kirkasta tai kehumasta ja kunnioittamasta omaa itseämme. Så börjar vi förhärliga Gud. Niin silloin me alamme korottaa ja ihannoida Jumala. Så den här Maria, hon hade kommit till den punkten. Ja Maria oli tullut siihen kohtaan. Där hennes passion fick henne att göra det här. Jos hänen intohimonsa sai hänet tekemään näin. Jag bryr mig inte om de som ser mig göra det här. En minä välitä niistä, jotka näkevät minun tekevän tämän. Känner du det berörd i ditt hjärta? Liikuttaako tämä sinun sydäntäsi? Jag tror att alla skulle vilja falla ner vid Jesu fötter och be om barmhärtighet och förlåtelse. Minä uskon, että kaikki haluaisivat langeta Jeesuksen jalkojen juuren ja pyytää laupeutta ja anteeksi antamusta. Vi måste låta Gud bryta ner all den här fasaden vi har. Meidän tulee antaa Jumalan vetää alas kaikki nämä kulissit, mitä meillä on. Gud vill att vi öppet och frimodigt låter världen veta hur mycket vi älskar syndare. Jumala haluaa, että me annamme maailman tuntea ja tietää, miten paljon me rakastamme syntisiä. Även om jag ska lägga ner min egen ära stolthet åt sidan mitt ibland alla kristna vänner. Vaikka minun täytyisi panna oma kunnia ja ylpeys syrjään keskellä kristittyjä ystäviäni. Bli en. Tule yhdeksi. Som bryter oljeflaskan. Sellaiseksi, joka murtaa öljypullon. Knäcker den. Joka murskaa sen. Vi håller tillbaka. Me pitäydymme taaksepäin. Du har en smörjelse. Sinulla on voitelu. Du måste komma fram med den. Sinun tulee tuoda se esiin. Ingen ska hindra dig. Kenenkään ei saa estää sinua. Denna dyrbara nardusflaska. Tämä kallis nardusvoide. En hel årslön kostade den. Kokonaisen vuosipalkan se maksaa. Hon kunde gömma den och vara rädd om den. Hän olisi voinut kätkeä sen ja men suojella sitä. Hon gick för att betjäna Jesus. Mutta hän meni palvelemaan Jeesusta. Bli en som bryter oljeflaskan.
Tule sellaiseksi, joka murtaa öljypullon. Var inte rädd för att visa den innersta passionen för människor. Älä pelkää, että näytät sinun sisimmän kunnianhimosi ihmisille. Lyssna här. Tämän myötätuntosi ihmisille. Gud behöver inte din religiösa tjänst. Ei Jumala tarvitse sinun uskonnollista palvelusta. Han vill ha det sanna tillbedjan som kommer från ödmjukhet. Hän haluaa samanlaisen palvonnan, mikä tulee nöyryydestä. Om du vill det. Jos sinä haluat sitä. Så lägger jag min egen värdighet åt sidan. Niin minä voin panna syrjään oman arvokkuuteni. Min egen rättfärdighet. Minun oman vanhurskauteni. Är som en smutsig klädnad. Se on niin kuin likainen vaate. Vi ska ikläda oss rättfärdighetens kläder. Meidän tulee pukeutua vanhurskauden vaatteisiin. Vi ska öppna vårt hjärta. Meidän tulee avata sydämemme. Vi ska bryta oljeflaskan. Ja meidän tulee murtaa tuo öljypullo. För det är någon som behöver det här. Koska joku tarvitsee tätä. Jag bryter min egen rättfärdighet. Minä murran oman vanhurskauteni. Som en smutsig klädnad. Niin kuin likaisen vaatteen. Vi sätter ofta människor som Gud har smort på pedestaler. Me usein asetamme jalustalle sellaisia ihmisiä, jotka Jumala on voidellut. Men vad är det som ligger på Guds hjärta? Mutta mikä on Jumalan sydämellä? Jeesus sa om Maria. Jeesus sanoi Mariasta. Man skall också berätta vad han gjorde och komma ihåg henne, står det. Ja pitäisi myös kertoa, mitä hän teki, muistaakseen hänet. Matteus 26:13 står det så. Matteus 26:13, siellä sanotaan näin. Man ska berätta om det här. Tästä tulee kertoa eteenpäin. Vad Maria gjorde. Mitä Maria teki. Och man ska komma ihåg henne. Ja hänet täytyy muistaa. Vi tycker om människor som är smorda. Me pidämme ihmisistä, jotka ovat voideltuja. Han är så smord. Amen. Hän on niin voideltu. Amen. Och det är människor som söker hans ansikte som är smorda. Ja ihmiset etsivät niiden voideltujen kasvoja. Det är de som har krossat sitt hjärta inför Gud. Ne ovat ne, jotka ovat murskanneet sydämensä Jumalan edessä. Det är det smorda förkunnar och det människor du som har oljeflaskan. Det är du som har mött Jesus. Ja nämä voidellut ihmiset ja sinä, jolla on tuo öljypullo, olette niitä, jotka olette kohdanneet Jeesuksen. Det är det ödmjuka som älskar Jesus. Ja nöyrät rakastavat Jeesusta. Vet du? Tiedätkö? Jag tror. Uskon. Och jag vet. Jag tiedän. Att Maria smorde Jesus 2 gånger. Että Maria voiteli Jeesuksen 2 kertaa. Och på väg att smörja honom den 3:e gången. Ja oli sitten voitelemassa häntä 3:tta kertaa. Först kom hon som en syndare. Ensin hän tuli niin kuin syntisenä. Kom som en syndare. Tuli niin kuin syntinen. Och smorde. Ja voiteli. Hans fötter. Hänen jalat. Då var hon syndare. Silloin hän oli syntinen. Ja itki. Jag vill göra något för honom som ska förlåta min synd. Minä haluan tehdä jotain hänelle, joka antaa anteeksi minun syntini. Då var hennes hjärta brutet. Silloin oli hänen sydämensä murtunut. Hon sökte honom till frälsning. Ja hän etsi häntä pelastusta varten. Det var den första smörjelsen, kan man säga. Tämä oli se ensimmäinen voitelu, niin kuin voi sanoa. Vet du, andra gången på väg att smörja honom. Ja kun hän sitten oli toista kertaa voitelemassa häntä. Det var andra gången. Se oli toista kertaa. Tredje gången. 3:lla kerralla. Först kom hon som en syndare och smorde hans fötter och ville ta emot förlåtelse. Ensin hän tuli niin kuin syntinen ja voiteli hänen jalkansa ja halusi ottaa vastaan anteeksiantamuksen. Sedan smorde hon hans huvud i slutet av hans tjänst här på jorden. Ja sitten hän myös voiteli hänen päänsä, hänen tehtävänsä loppupuolella täällä maan päällä. Markus 26. Markus 26. Kapitel 14. Luvussa 14. Jesus själv sa ju att hon gjorde det inför min begravning. Koska Jeesus hän sanoi, että tämä, hän teki tämän minun hautaamistani varten. Tänk efter. Ajattele. Jeesus hänger på korset. Jeesus roikkuu ristillä. Och Maria finns där. Ja Maria on siellä. Det var hon som hade smort hans fötter. Hän oli voidellut hänen jalkansa. Det var han som hade talat syndernas förlåtelse till henne. Jeesus oli puhunut syntien anteeksiantamuksesta hänelle.
Nu är tredje smörjelsen där. Ja, se kolmas voitelu siellä. Hon finns där vid korset. Hän on siellä ristillä. Det står så Jesus själv sa ju att hon gjorde det inför min död och begravning. Ja, Jesus sanoi itse, että hän teki tämän minun hautaamistani varten. Matteus 26:12. Hängde in, han hänger där på korset mellan himmel och jord. Ajattele, että hän roikkuu sillä ristillä, kun taivas ja maa. Övergiven av alla. Ja on kaikkien hylkäämä. Han andas sitt sista andetag. Ja hän hengittää viimeisen hengähdyksensä. Men vad var det? Mutta mitä se oli? Jeesus. Känner igen. Tuntee. Lukten av blod. Veren hajun. Som rinner ner för hans ansikte. Joka valuu alas hänen kasvojaan. Och det gör ett väldigt starkt intryck. Ja, tämä tekee hyvin voimakkaan vaikutuksen. På Maria. Mariaan. Ljudet från soldaterna som kastar tärning. Ja, ääni noilta sotilailta, jotka heitää sitä arpakuutiota. Och hånet från judarnas präster. Ja, pilkka, joka tulee juutalaisten pappien taholta. Det är doften av gammal tillbedjan som finns i lockarna i hans hår. Ja, vanhan palvolan tuoksu, joka on hänen hiuksinsa. Kiharoissa. Så känner Jesus igen. Ja Jesus tunnistaa. Doften från alabasterflaskan. Ja tämän tuoksun siitä alabasteripullosta. Minnet av kvinnans tillbedjan. Ja muiston tämän naisen palvonnasta. Och det stärker honom. Ja tämä vahvistaa häntä. Han kan avsluta uppdraget han kom för. Ja hän voi lopettaa tämän tehtävän, mitä varten hän tuli. Vet du, samma kvinna som smorde honom. Samma nainen, joka voiteli hänet. Sa. Sanoi. Jag kan inte lämna honom. Minä en voi jättää häntä. Utan att smörja honom. Voitelematta häntä. Och så gick hon. Ja sitten hän meni. Bort. Pois. Till grannen. Naapuriluokse. Med kryddor. Mausteiden kanssa. För att smörja hans kropp i graven. Voidellakseen hänen ruumistaan haudalla. Men hon fann graven tom. Mutta hän huomasi, että hauta oli tyhjä. Han är inte här. Hän ei ole täällä. Han är uppstånden. Hän on ylösnoussut. Uppstånden är Kristus. Kristus on ylösnoussut. Halleluja. För det var mellan mörkret och ljuset en strid. Ja se oli valkeuden ja pimeyden taistelu. Då segrade ljuset för evig tid. Silloin valkeus voitti ikuisesti. Uppstånden är Jesus. Jesus on ylösnoussut. Halleluja. Halleluja. Ropa halleluja 3 gånger. Huuda halleluja. 3 gånger. Halleluja. Halleluja. Jesus är uppstånden. Jesus on ylösnoussut. En sån kärlek från en som smörjer Maria. Sellainen rakkaus häneltä, jonka Maria voiteli. Man är till och med villig att hälla smörjelse över sina döda drömmar. Haluaa jopa panna tätä voitelua kuolleiden unelmiensa päälle. Och Gud viskar sin profetiska hemlighet. Ja Jumala kuiskaa profeetallisen salaisuutensa. Till tillbedjande människor som är förkrossade. Palvoville ihmisille, jotka ovat murtuneita. Och han vill smörja dig med väldoftande salva. Ja hän haluaa voidella sinut hyvältä tuoksuvalla voiteella. I sin härlighet. Kirkkaudessaan. Vänder han sig mot dig i eftermiddag. Hän kääntyy sinun puoleensa tänä iltapäivänä. Och han säger ge upp din egen ära, stolthet. Ja hän sanoo, että luovu nyt omasta kunniasta ja ylpeydestäsi.
din egen stolthet. Sinun oma ylpeytesi. För att dela mitt liv. Että jaat minun elämäni kanssa. Lade märke till Gud innan innan Maria bröt alabasterflaskan. Huomasitko, että ennen kuin Maria mursi tuon alabasteriöljyn pullon. Maria fick lov att göra det. Hän sai luvan tehdä sen. Hans närmaste lärjungar sa bort med henne. Hänen lähimmät opetuslapset sanovat, että vie se pois. Om du vill ha ett sånt där gudsmöte så måste du bryta dig själv i förkrosselse. Jos sinä haluat tällaisen kohtaamisen Jumalan kanssa, niin sinun täytyy murtaa itsesi. Och när han täytyy murtua. När han hör det där ljudet från den dyrbara alabasterflaskan. Kun hän kuulee tämän äänen tästä kallisarvoisesta alabasteripullosta. Och när du går ner på knä och ger upp din värdighet. Ja kun sinä menet polville ja luovut omasta arvokkuudestasi. Så kommer han att stanna upp. Niin tulee hän ja pysähtyy. För Gud står inte emot det förkrossade, bedrövade folket. Ei Jumala ole murtunutta murheellista kansaa vastaan. Han kommer att röra vid himmel och jord för att komma till dig. Hän tulee liikuttamaan maata ja taivasta päästäkseen sinun luoksesi. Och om du vill veta varför. Ja jos haluat tietää miksi. Varför. Miksi. Vissa församlingar har väckelse. Toisilla seurakunnilla on herätys. Varför vissa människor har en djup innerlighet till Gud? Ja, miksi tietyillä ihmisillä on sellainen syvä jumalasuhde? Så är det människor som är förkrossade. Nämä ovat ihmisiä, jotka ovat murtuneita. Ett förkrossat hjärta. Murtunutta sydäntä. Fångar Guds ögon. Jumalan silmät tarkkaavat. För det står att det är renhjärtade ska se Gud. Koska sanotaan, että puhdas sydämiset saavat nähdä Jumalan. Ett förkrossat hjärta. Murtunut sydän näkyy. Och det börjar när din kärlek till honom blir större. Ja se alkaa siitä, että sinun rakkautesi häntä kohtaan tulee suuremmaksi. Än din fruktan. Kuin sinun pelkosi. För kärleken driver ut fruktan. Koska rakkaus ajaa pois pelon. Du som sitter här är en alabasterflaska. Sinä, joka istut täällä, olet alabasterpullo. Dyrbart köp med Jesu blod. Sinut on kallisti ostettu Jeesuksen verellä. Det var tänkt att du skulle inte bara ha dig själv. Ja oli tarkoitettu, että sinä vain itse omistaisi itseäsi. Pluppa Jan, eihän jag. Ja vain koputtaa päätänsä, tässä olen minä. Krossade hjärtan. Murtuneet sydämet. Skalet blir krossat. Tämä kuori murtui. Väldoften kommer fram. Ja tämä hyvä tuoksu tuli esiin. Hjälpen kommer fram. Apu tuli esiin. Lovprisningen kommer fram. Ylistys tulee esiin. Äran till Gud kommer fram. Kunnia Jumalalle tulee esiin. Så ska det ske. Näin tulee tapahtua. Så var inte till hinder för någon. Älä ole esteenä kenellekään, joka tulee. Denna brinnande önskan att se Guds härlighet. Tämä palava toive saada nähdä Jumalan att kirkkaus. Att se Herrens ansikte mot ansikte är en av nycklarna till världen. Että näkee Herran kasvoista kasvoihin on eräs avain maailmaa varten. Till reformation för kristet liv i Finland. Uudistukseksi kristilliselle elämälle Suomessa. Och uppfyllelsen av Guds plan. Ja Jumalan suunnitelmien täyttymys. Gud säger. Jumala sanoo. Nu är det dags. Nyt on aika. Att se mig. Nähdä minut. Låt mig få se ditt ansikte, Jesus. Anna minun nähdä sinun kasvosi, Jeesus. Låt mig få känna hur du bara rör vid mig. Anna minun tuntea, miten sinä vain kosketat minua. Vet du att du är väl en alabasterflaska med sandolja? Sinä olet alabasterpullo, jossa on totista öljyä. En liten upplevelse som jag gjorde. Pieni kokemus, jonka sain. Jag kom till Norge. Tulin Norjaan. Och jag hade glömt min lilla oljeflaska hemma. Ja olin unohtanut pikku öljypulloni kotiin. En dyrbar oljekanna. Se oli kallis öljypullo. Och det var lördag förmiddag.
Ja oli lauantai aamupäivä. Och jag gick ut i en affärbutik. Ja menin eräseen kauppaan. Det var många olika butiker där. Siellä oli monia eri liikkeitä. Så träffade jag en man och kvinna och en liten pojke på 7-8 år. Ja tapasin erään miehen ja naisen ja pikkupojan 7-vuotiaan. De hade varit med på mötet tidigare. Joka oli ollut mukana kokouksessa aikaisemmin päivällä. Och då så hälsade jag på dem. Ja tervehdin heitä. Och de gick vidare. Ja he jatkoivat matkansa. Och lördagskvällens möte kom. Ja lauantai-illan kokous tuli. Jag befinner mig inne i ett litet rum tillsammans med andra pastorer. Ja olen sitten yhdessä pienessä huoneessa toisten pastoreiden kanssa. Och så knackade på dörren. Ja sitten oveen koputettiin. Då var det den här pappa och den här lilla sonen som ville komma in. Ja sitten oli se isä ja tämä pikkupoika, jotka halusi tulla sisään. Och de frågade om de fick komma in. Ja sitten he kysyivät, että saako nämä tulla sisään. För den här lille pojken, han hade ett litet paket han ville ge mig. Ja koska tällä pikkupojalla oli pieni paketti, jonka hän halusi antaa minulle. Då hade han gått in i en butik. Sitten hän oli mennyt erääseen kauppaan. Och så säger han till sin pappa och mamma, jag vill ge farbror Roger en liten present. Ja siellä hän sanoi äidille ja isälle, että minä haluan antaa tulle Roger sedälle lahjan. Och så kommer de in och vill överlämna det lilla paketet till mig. Ja sitten he tulevat ja haluavat antaa tämän pikkupaketin minulle. Underbart. Ihana. Det är viktiga saker som avhandlas här. Täällä tapahtuu tärkeitä asioita. Sedan så får de göra färdigt det. Sedan så kom den här pojken in och ville lämna paketet. Sitten tämä pikkupoika halusi tulla sisään antaan paketti. Jag omfamnade honom och jag kysste honom på pannan. Jag tyckte han var så gullig den här pojken. Ja oi kiitos, minä halasin häntä ja suutelin häntä otsalle. Hän oli niin suloinen poika. Och så öppnade jag paketet. Ja minä avasin paketin. Vet ni vad det var? Tiedätkö mitä se oli? En liten oljeflaska. Pieni öljypullo. Ingen hade sagt, det var ingen som visste av någonting. Kukaan ei tiennyt yhtään mitään. Men den lilla pojken, han hade liksom en känsla av att jag ska ge honom en liten gåva. Mutta tällä pikkupojalla oli sellainen tunne, että minä annan hänelle lahjan. Och då vad som hände där, det är att han gav mig oljeflaskan och jag kunde gå ut på mötet och smörja människor med helig olja. Och den helige ande flödade och föll. Människor blev frälsta, människor blev helbrägda jorda och döpta i den helige ande. Så går det när Gud gör någonting perfekt. Ja mitä minä sitten pystyin tekemään? Minä pystyin voitelemaan ihmisiä tällä öljyllä kokouksessa ja siellä ihmiset paranivat ja täyttyivät pyhällä hengellä. Ja minä pystyin täyttämään tehtävänä ja tällä tapahtuu, kun tekee niin kuin Jumala haluaa, silloin kaikki menee ihan täydellisesti. Nu visade du din kunnighet. Det var fantastiskt, verkligen sant. Det var ingen som kunde hindra den här lille pojken att komma in i pastorsrummet. Kukaan ei voinut estää tätä pikkupoikaa tulemasta pastorin huoneeseen. Ja, men det gör man ju inte bara. Sillain ei vain tehdä. Nej, men det passar väl inte. Eihän se nyt sovi. Jo, det passar mycket bra. Se sopii erittäin hyvin. För han var en budbärare från Gud. Koska hän oli Jumalan lähettiläs. Så kom också Maria. Niin tuli myöskin Maria. Och man ville hindra henne. He halusivat estää häntä. Men Jesus såg henne. Mutta Jeesus näki hänet. Låt henne komma. Anna hänen tulla. Låt henne göra tjänst för mig. Salli hänen tehdä tämä palvelus sådan minulle. Sådan är Gud. Sellainen on Jumala. Ska vi ha en liten rast också? Vi ska ha möte nyt klockan 4. Nyt on pieni tauko ja meillä on kokous kello 4. Gud, men vi kan väl sjunga någonting till Guds ära. Me voimme laulaa jotain Jumalan kunniaksi. Han ska fylla dig så att det flödar över. Tycker du att vi kan sjunga Hän något? Hän voi något täyttää sinut niin, että sinä voit virrata ylitse. Så att då sjunger vi någonting nu och prisar Herren. Ja laulamme jotain ja ylistämme Herra. Du går och frågar honom vad han vill. Är det särskilt han vill med? Kan du gå och fråga? Vill han prata med mig? Senare. Senare, ja. Jesus, ska vi nalkas Gud,
Ska vi nalkas Gud? Lähestytään Jumalaa. Ska vi så upplyfta våra hjärtan och höra vad Gud säger? Sydämemme ja kuunnellaan Jumalasta. Ska vi upplyfta våra hjärtan till Gud och höra honom? Jos haluamme kuulla häntä. Jag gick ner i salen. Minä menin tuonne saliin. Jag gick inte i egen kraft. En mennyt omassa voimassani. Det var en sån andefylld atmosfär. Siellä oli sellainen hengellä täytetty ilmapiiri. Jesus gick före mig. Jesus kulki minun edelläni. Och Jesus sa, lägg den handen på den och den och den och den. Ja Jesus on parannut kätensä sen ja sen ja sen päälle. Hela det här palatset. Koko tämä palatsi. Är fyllt av Jesu ande. On täynnä Jeesuksen henkeä. Det är sån salvelse, smörjelse här. Se on sellainen voitelu täällä. Jag upplever så starkt. Minä koen niin voimakkaasti. Det är inte min oljeflaska. Ei tämä ole minun öljypulloni. Men jag måste hämta från honom. Vaan minun tulee noutaa häneltä. Helige ande. Pyhä henki. Bryt oljeflaskan över oss alla. Murra tuo oljepullo meidän yllemme, kaikkien ylle. Jag upplever nu. Minä toistan nyt. Hur det börjar droppa ner över oss. Nyt alkaa pisaroida meidän yllemme. Sträck fram dina händer. Ojenna kätesi. Sträck fram dina händer. Ojenna kätesi. Det ska droppa ner över dig. Sinun, du fick en droppe. Sinä sait pisaran. Du fick en droppe av salvolja. Sinä sait pisaran totista öljyä. Korabara legendoria. Jesus. Jesus. Jag bara upplever hur bara oljedropparna kommer ner över oss. En minä vain koen, miten nämä öljypisarat tulevat alas meidän yllemme. Vilken märklig upplevelse jag gör. Mikä erikoinen kokemus. Det är något nytt i min tjänst. Tämä on jotain uutta minun palvelutehtävässäni. Det här betyder något för framtiden. Tämä merkitsee jotain tulevaisuudelle. Stå bara stilla. Seisokaa vain hiljaa. Utan ord. Ilman sanoja. Oljedroppar. Öljypisarat. Herre säger, du behövde det här. Herra sanoo, res dig upp. Sinä tarvitsit tätä. Nouse. Du behöver dessa oljedroppar. Sinä tarvitset näitä öljypisaroita. De är dyrt givna för dig. Jotka on kalliisti annettu sinulle. En del har skratt smörjelsen. Toisilla on nauruvoitelu. En del har skratt smörjelsen. Toisilla on nauruvoitelu. Har du det också? Vet du, vi ska få en omega-smörjelse. Me saamme semmoisen omega-voitelun. Det betyder en slutsmörjelse innan Jesus kommer. Se on se loppuvoitelu ennen kuin Jesus tulee. Och omega-smörjelse är den gladaste smörjelsen som församlingen behöver i nutid. Omega-voitelu on sellaista iloisinta voitelua, mitä seurakunta tarvitsee tänä aikana. Så gläd dig. Iloitka. Gläd dig. Iloitka. Fröjda dig. Riemuitka. Jubla. Riemuitka. Triumfera. Juhlikaa. Ingen ska hindra dig. Kenenkään ei saa estää sinua. För du har fått smörjelse. Till och med den store pastorn. Han föll ner av smörjelse. Halleluja.
Det var smörjelsen som fick honom på plats. Oj, det låter han ett paikalle. Ja, det är underbart. Guds församling får ha trevligt och roligt. Jumalan seurakunnalla saa olla hauskaa ja kiva. Vi står inte till hinder. Ei, se ole esteenä. Usko ei ole esteenä. Ska du ta fram en liten oljekanna du har? Otatko esiin pieni öljypullo, mitä sinulla on? Och du kommer fram till mig. Ja tulet luokseni. Du måste öppna den för att få tag på smörjelsen. Sinun täytyy avata se, että pääset voiteluun käsiksi. En flaska har en kork. Ja pullolla on korkki. Du är inte korkad. Sinä et ole. Jag lyfter bort korken. Minä nostan korkin. Det börjar på sjud av liv. Nyt alat oikein hehkua elämää. Så nu har du öppnat den här oljeflaskan. Nyt olet avannut öljypullon. Och den här ser ut så här. Se näyttää tältä. Och ikväll. Ja tänä iltana. Så kommer många, många att få del av den här smörjelsen som Gud har gett mig. On, pääsevät monet osallisiksi. Klockan 16 ikväll. Jonka Herra on antanut minulle. Så blir det många som får del av den här smörjelsen. Kello 16 saa pääsevät monet osalliseksi tästä muotelusta. Vi har öppnat oljeflaskan. Nyt me olemme avanneet öljypullon. Den har varit med på tusentals och åter tusentals kampanjer. Se on ollut mukana tuhansissa kampanjoissa. Men ett är säkert att du behöver en omega smörjelse i den yttersta tiden. Mutta yksi asia on varma, että sinä tarvitset omega voitelua lopun aikana. Låt oss bara välkomsälsa detta genom att klappa i våra händer. Halleluja, shabbat, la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 . Och vi tackar dig Jesus. Så sjunger vi till avslutning. Lauletaan lopuksi. Och så tar vi en liten stund här. Ja, otetaan pieni hetki täällä.